Kristuston kirkon lähetystyön keskuksessa uskontojen kohtaamisen asiantuntija. Ja nyt jos koskaan meidän on vakavasti kohdattava se kysymys, että me elämme Jumalan luomina muiden Jumalan luotujen kanssa, jotka eivät jaa samaa maailmankatsomusta, samaa näkemystä tai samaa uskonnollista vakaumusta. Siksi Elina kertoo meille erityisesti maailman uskontojen parlamentista. Ole hyvä. Tarkoituksenani on nyt tässä lyhyehkössä ajassa esitellä ensinnäkin tämä tapahtuma, jonka nimi on Maailman uskontojen parlamentti. Jakaa muutamia asioita, kuvia ja vaikutelmia, mitä siellä opin. Ja erityisesti sitten lopuksi keskittyä siihen, että minkälaiseen missiologiseen ajatteluun meitä luterilaisia kristittyjä haastaa toisin uskovien kohtaaminen ja heidän kanssaan käyty vuoropuhelu. Maailman uskontojen parlamentti on nimestään huolimatta ehkä enemmän uskontodialogifestarit yhdistettynä markkinoihin. Suuri määrä eri uskontoja edustavia ihmisiä kokoontuu yhteen jakamaan omasta hengellisestä perinteestään ja ennen muuta iloitsemaan siitä kohtaamisesta. Tapahtuman nimi on sikäli hämäävä, että parlamentti se ei oikeastaan sanan missään merkityksessä ole, ainakaan siten, kun me se täällä edustuksellisen demokratian piirissä ymmärretään. Aika paljon tässä on yhtäläisyyksiä tuohon Global Christian Forumin lähtökohtaisiin periaatteisiin, joista aamupäivällä puhuttiin jo. Osallistujat tuossa tapahtumassa ovat paikalla lähinnä omasta mielenkiinnosta, aktiivisuudestaan tai ammatillisen kiinnostuksen vuoksi. Paikan päällä on ihmisiä tavallisista uskovaisista ihmisistä aina kirkon johtajiin ja muihin uskonnollisiin johtajiin. Torontossa paikalla oli ihmisiä ympäri maailmaa, mutta myös aivan siitä lähiseudulta niiden paikallisten yhteisöjen edustajia ja myös suuri joukko tuon alueen perheitä ja koululaisia vieraili siinä tapahtumassa. Parlamentti ei myöskään varsinaisesti päätä yhtään mistään. Osallistuin tuohon parlamenttiin joitakin viikkoja sitten Kanadassa. Ohjelma koostui pitkälti luennoista, mutta myös erilaisista workshopeista, suuresta näyttelyalueesta, jonka kiertämiseen meni melkeinpä voi sanoa kokonainen päivä, erilaisista hengellisistä tapahtumista ja erilaisista taiteen osa-alueista ja taiteeseen liittyvistä tapahtumista. Meitä oli Suomesta paikalla tänä vuonna 5 henkilön ryhmä, itseni lisäksi professori Arto Kallioniemi ja hänen 4 jatko-opiskelijansa Antti Siukonen, Jussi Ikkala, Heidi Rautionmaa ja Arto Kallioniemi. Heistä ainakin Heidi ja Arto on osallistuneet tuohon parlamenttiin useita kertoja aikaisemminkin, ja myös Jyri Komulainen, joka tuolla istuu, niin on siellä paikalla ollut, ja mahdollisesti Pirjo-Liisa Penttinen myös on joskus parlamentissa mukana ollut. Hän taisi jo joutua lähtemään pois. Ensimmäisen kerran maailmanuskontojen parlamentti on ollut koolla vuonna 1893 Chicagossa. Tämän jälkeen parlamentin kokoontumisissa oli 100 vuoden tauko, kunnes se jälleen elvytettiin samalla nimellä vuonna 1993. Ja tämänkertainen kokoontuminen oli järjestyksessään 7. Näitä on aina muutaman vuoden välein pidetty. Ja tällä kertaa tuon parlamentin teema oli The Promise of Inclusion, The Power of Love. Se on iso tapahtuma. Paikalle odotettiin yli 10 000 ihmistä. Ilmeisesti lopullinen osallistujaluku jäi vähän pienemmäksi, noin 8 000 osallistujaan. Ja nämä 8 000 ihmistä edustivat yli 80 eri kansallisuutta ja yli 200 erilaista uskonnollista yhteisöä tai ryhmittymää. Huomattavaa on, että suurin osanottajajoukko tuli Pohjois-Amerikasta
sekä USA:sta että Kanadasta ja erityisesti tuolta Kanadan itäosista Toronton ympäristöstä. Olen tuohon dialle laittanut tuon parlamentin nettisivun osoitteen ja siellä voi paremminkin tutustua sekä tähän tämänvuotiseen ohjelmaan että koko tapahtuman historiaan ja myös erilaisiin lähteisiin. Siellä on myös suuri joukko videoita, jotka antaa aika hyvän kuvan siitä, että minkälainen se tapahtuma luonteeltaan on ja minkälainen tunnelma siellä sitten vallitsi. Tuossa Heidin T-paidassa, hän on selin tuossa kuvassa, on lueteltuna eri ohjelma-alueet tai kanavat, jotka kulki nimellä Track tuossa tapahtumassa. Ne ei nyt tuossa kuvassa valitettavasti kovin hyvin nuo tekstit näy, mutta noin vapaasti käännettynä näiden ohjelma-alueiden nimet olivat suurin piirtein tällaiset. Alkuperäiskansat, spiritualiteetti ja äitimaa. Naiset ja naisten arvokkuus maailman viisaus traditioissa. Kolmanneksi ilmastonmuutos, vastuumme yhteisestä planeetasta ja tulevaisuudesta. Neljänneksi oikeudenmukaisuus ja pyrkimys oikeudenmukaisuuteen, rauhaan ja kestävän kehityksen maailmaan. Viidenneksi sodan, vihan ja väkivallan kohtaaminen. Ja kuudenneksi rauha ja rakkaus. Lisäksi ohjelma oli erikseen merkitty nuorille suunnattu ja erityisesti lapsille suunnattu ohjelma sekä parlamentin globaalin etiikan julistukseen liittyvät ohjelmat. Sitä globaalista etiikasta hetken kuluttua muutama sana. Osallistuin vähän ristirastiin näiden eri kanavien ohjelmiin. Tapahtumaa riitti siis aamu varhaisesta aamu 7:00 iltaan 11:00 saakka viikon ajan. Väistämättä siis kuvaukseni siitä, että mitä tuolla parlamentissa puhuttiin ja mitä siellä tapahtui, on hyvinkin subjektiivinen. Joka paikassa en ollut läsnä. Yritin kuitenkin rakentaa omaa ohjelmaani sillä tavalla, että ainakin otsikkotasolla ne ohjelmat, joita valitsin, jollain tapaa resonoisivat tähän meidän suomalaiseen keskusteluun ja suomalaiseen todellisuuteen ja niihin ilmiöihin, jotka ovat meilläkin ajankohtaisia. Tuo tapahtumaohjelma hyvin tuo esiin semmoisen uskontodialogikentän moninaisuuden, erityisesti sen pohjoisamerikkalaisessa muodossaan. Merkille pantavaa on, että suurin osa tuosta 8000 ihmisen joukosta, heillä oli hyvin pitkä omakohtainen kokemus uskontodialogiin osallistumisesta. Ja jos ei suoraan uskontodialogiin, niin vähintäänkin pitkä kokemus elämisestä hyvin moniuskontoisessa yhteiskunnassa. Aivan eri tavalla moniuskontoisessa kuin vielä Suomi tai edes Helsinki on. Sen takia suomalaiselle, joka tulee kuitenkin vielä hyvinkin yhtenäiskulttuurin keskeltä, jo pelkkä keskustelu sitten muiden osallistujien kanssa oli hyvin antoisaa ja silmiä avaavaa. Laitoin tuohon muutamia omia Facebook-päivityksiäni tuon viikon ajalta. Tekstit eivät ehkä näy, mutta suurin osa näistä taitaa olla julkisia postauksia. Käykää katsomassa sieltä minun nimeni alta, mitä tuli paikan päällä kirjoitettua välittömänä reaktiona. Ensimmäisenä päivänä vierailtiin paikallisissa pyhäköissä. Osallistuin sellaiselle retkelle. Jaoin jonkun videon ja linkkejä sitten erilaisiin tapahtumiin. Ja tuo parlamentti sattui sellaiselle viikolle, jossa oli tämä Pittsburghin synagoga-isku, johon viitattiin sitten hyvin monissa puheenvuoroissa. Ja esimerkiksi Toronton alueella, tuossa on kuva myös paikallisesta synagogasta, Toronton alueen paikalliset muslimiyhteisöt päättivät silloin sapattina heti sen iskun jälkeen rakentaa jokaisen synagogan ympärille tämmöisen ihmisketjun solidaarisuuden osoituksena sitten paikalliselle juutalaiselle yhteisölle. Mutta näitä käykää katsomassa siellä Facebookissa. No sitten ihan pari sanaa globaalista etiikasta, joka on ehkä tuommoinen julkikirjoitettu arvopohja tuolle tapahtumalle. Tuossa on sen
globaalin etiikan julistuksen englanninkielinen nimi, jonka googlaamalla se asiakirja netistä helposti löytyy. Tähän varsin laajaan, noin 24-sivuiseen dokumenttiin on koottu se, mikä varsin kunnianhimoisesti on ilmaistu olevan maailman uskontojen, henkisten perinteiden ja eettisten traditioiden jaettu yhteinen arvoperusta. Asiakirja on hyväksytty parlamentin käyttöön vuonna 1993, ja sen tekstin takana on pitkälti professori Hans Küng. Ja tiivistetysti tuo asiakirja periaatteet ovat seuraavat. Ihmisiä tulee aina kohdella heidän ihmisarvonsa mukaisesti. Kultainen sääntö, joka jossain muodossa löytyy kaikista maailmanuskonnoista, antaa ihanteeksi vastavuoroisuuden. Ja kolmanneksi sitoutuminen rauhaan ja oikeudenmukaisuuteen. Ja tähän globaaliin etiikkaan kutsutaan sitoutumaan kaikki ihmiset riippumatta siitä, onko heillä uskonnollinen vakaumus vai ei. Ja digitaalisesta maailmasta kun puhutaan, niin tähänkin eettiseen asiakirjaan voi kuka tahansa ilmoittaa sitoutuvansa nettilomakkeen kautta. Nostan tähän tuosta pitkähköstä asiakirjasta vaan yhden suoran lainauksen, englanninkielisen lainauksen, joka aika hyvin kuvaa sitä asiakirjan eetosta ja ehkä myös sitä eetosta, mikä siellä paikan päällä kokouksessa vallitsee. Ensinnäkin, vaikka kyse on globaalista asiakirjasta, tarkoituksena ei ole luoda mitään globaalia ideologiaa tai yhtä uskontoa olemassa olevien uskontoperinteiden taakse, eikä varsinkaan yhden uskonnon valta-asemaa suhteessa toisiin uskontoihin. Ja etiikka koostuu konsensuksesta, joka muodostuu arvojen, standardien ja ennen muuta henkilökohtaisten asenteiden ympärille. Miten olen yhdessä toisen ihmisen kanssa, joka mahdollisesti elää ja uskoo eri tavalla kuin minä? Ja jos tällaista fundamentaalista konsensusta ei löydy, niin vaarana on se, että sekä maailma että yksittäiset ihmiset joutuvat jonkinlaiseen kaostilaan tai vähintäänkin diktaattorisen johtajan alle, näin tässä asiakirjassa kerrotaan. Ja jotakin ajan hengestä kertoo se, että tähän alkuperäiseen julistukseen Torontossa lisättiin yksi kappale, joka käsittelee huolenpitoa luodusta maailmasta ja ilmastonmuutosta, kohtuullisuutta ja sitoutumista sellaiseen elämäntapaan, joka mahdollistaa maapallon säilymisen vielä meidänkin lapsille. Ja kaiken elämän kunnioittamista. Sekin teksti on netistä helposti löydettävissä. No sitten siirryn tähän, että mitä tällä reissulla opin ja minkälaisia ajatuksia se tämän meidän missioteeman, lähetyksen teeman ympäriltä keskusteluun tuo. Ensinnäkin yksi aivan huomioarvoinen seikka on se, joka tätä koko moninaista joukkoa, joka paikan päällä oli, voi sanoa, että yhdisti. Oli vahva sitoutuminen omaan hengelliseen identiteettiin, omaan uskontoon ja ennen myötä myös sen uskonnon harjoittamiseen niin, että se näkyy elämässä jollakin tavalla. Tuolla 8000 ihmisen joukossa en tavannut yhtään sellaista ihmistä, jolla ei olisi elävää suhdetta siihen omaan hengelliseen taustaansa. Osin kysymys on varmasti kulttuurista, pohjoisamerikkalaisestakin kulttuurista, mutta kertoo myös jotakin siitä tapahtuman luonteesta. Joukossa oli myös niin sanottuja ammattiuskovaisia pappeja ja munkkilupauksen tehneitä, mutta myös maallikot, ketä siellä oli paljon seurakuntien yhteisöjen vapaaehtoisia, oli hyvin vahvasti sitoutuneita siihen omaan hengelliseen identiteettiinsä. No sitten toinen piirre, joka vielä ei kovin paljon Suomessa näy, mutta varmasti tulevaisuudessa näkyy entistä vahvemmin, on multiple belonging. En ole vielä hyvää suomenkielistä termiä tälle löytänyt,
mutta ihmiset, jotka ovat sitoutuneet useampaan kuin yhteen uskonnolliseen perinteeseen eri syistä. Kaksi esimerkkiä tästä. Tapasin kanadalaisen jo vähän varttuneemman luterilaisen papin. Ilahduin, kun tapasin kollegan, ja hän kuvaili itseään, että no, hän on enemmän tämmöinen luteraanish. Ja sillä hän halusi sanoa sitä, hän kertoi sitten hieman avasi omaa taustansa. Osa hänen suvustaan tuli Kanadan alkuperäiskansojen, eli suomeksi intiaanien parista. Ja hän koki sen intiaanin spiritualiteetin itselleen hyvin läheiseksi sukutaustansa perusteella. No, toinen puoli sukua oli sitten siirtolaisia Euroopasta eri vaiheista historiaa, jotka edusti sitten kaikkia kuviteltavissa olevia protestanttisia kirkkokuntia ja myös katolista. Ja tällä taustalla hänestä tuli luteraanish. Näin hän itseään kuvasi. No, sitten toinen henkilö, joka itse asiassa on tuo nainen tuossa oranssissa kaavussa tuossa kuvassa, häneltä kysyttiin yleistä tämmöisen paneelikeskustelun päätteeksi, että miten hän kuvaisi, hän oli kertonut oman elämäntarinansa, että lukeutuuko hän tämmöiseen kategoriaan kuin Hindu, eli hindulainen ja juutalainen yhtä aikaa. Ja hän sanoi, että ei hän nyt oikein niinkään voi sanoa, mutta hänen tarinansa oli sellainen, että hän oli kasvanut juutalaisessa perheessä Yhdysvalloissa, lähtenyt nuorena luonnontieteiden opiskelijana Intiaan ja kokenut siellä hyvin vahvan uskonnollisen kokemuksen, ja sitä muuta hänestä oli tullut hindu. Ja hän kuvasi sitä omaa tietään niin, että tämä kääntymisen hetki oli hänelle ensimmäinen kerta, kun hän sai kosketuksen Jumalaan. Hän ei ollut sitä koskaan synagogassa saanut, mutta sen jälkeen, kun hän on tämän hindulaisuuteen kääntymisensä jälkeen käynyt synagogassa, hän on kokenut, että hän on kohdannut Jumalan myös siellä synagogassa, kun hän löysi ensin Jumalan sieltä Intiasta. Tämä oli hänen tarinansa, tämän henkilön tarina. No, sitten tämän oman vahvan identiteetin rinnalla yhtä vahvana oli, voi sanoa jokseenkin absoluuttinen, toisin uskovan kunnioitus ja toisin uskovan arvostus. Sitä periaatetta en kyllä kuulu kenenkään millään tavalla tuossa tapahtumassa kritisoivan, ja se nyt on aika itsestään selväkin lähtökohta, mutta halusin sen kuitenkin ääneen sanoa. No, vähän jo viittasinkin siihen, että Kanadassa näkyi erityisesti kaksi teemaa, jotka meille on ehkä vielä tässä viitekehyksessä uusia. Toinen on huoli ilmastonmuutoksesta ja kaikkien oman tunnon ihmisten sitoutumisesta sen torjuntaan, ja toinen sitten oli alkuperäiskansojen näkyminen siinä keskustelussa. Alkuperäiskansojen merkityksestä ja siitä osin myös kristillisen lähetystyön perinteestä johtuneista väärinkäytöksistä, mitä Kanadassa on ollut, niin alkuperäiskansojen asema nostettiin joka ikisessä istunnossa hyvin vahvasti esille. Ja se näkyy esimerkiksi sillä tavalla, kun oli tämmöisiä plenaariistuntoja, jossa liki kaikki osallistujat oli paikalla. Jos paikalla oli kanadalainen poliitikko, joka piti tervehdyspuheen, hän aina aloitti sen sanomalla, minkä kansan mailla ollaan, ja kiitos siitä, että saamme olla tällä maalla. Te olette isäntiä, me ollaan vieraita. Ja tämä toistui joka kerta. Ja se alkuperäiskansojen spiritualiteetti näkyy myös hyvin vahvasti siinä tapahtumassa kaikin puolin. Ja myös se jälkipyykki, jota Kanadan kirkot on tehneet sitten esimerkiksi tämmöisen residential school systeemin purkamisen jälkeen, jonne lapsia, niin ihan sama, mikä meillä on ollut Lapissa aikanansa. Ja sitten nämä yhteiset huolet, kuten ilmastonmuutos. Ja huomionarvoista on silloin, kun puhuttiin ilmastonmuutoksesta, niin painopiste oli siinä, että miten eri uskontojen edustajat voi yhteisestä arvopohjastaan käsin rohkaista ihmisiä muuttamaan elämäntapaansa niin, että maapallolla vielä joku vaihtoehto on. Ja äänessä ei suinkaan olleet siinä kohtaa teologit, vaan luonnontieteilijät. Useammassa sessiossa oli luonnontieteilijöitä kertomassa lukuja pöytään, miten tämä toimii, ja haastamassa uskontojen ihmisiä tarttumaan siihen
viemään viestiä omiin yhteisöisiin ja myös puhumaan kohtuullisuudesta ja jakamisesta elämäntapana. Muutenkin huomionarvosta on ehkä se, että sinänsä teologista puhetta ei kovin paljon tuossa tapahtumassa kuultu, vaan nimenomaan sitä omasta kokemuksesta ja perinteestä minä-muodossa jakamista, jonka Pirjo-Liisa nosti myös aamupäivällä esille. No sitten yksi tällainen peruslähtökohta, joka on syytä mainita, on se, että näyttäisi siltä, että Pohjois-Amerikan kontekstissa myös kirkot hyvin vahvasti asemoituu sinne kolmannen sektorin toimijoiksi, ja näin tästä näkökulmasta myös sitten eurooppalaiset ihmiset puheenvuoronsa käyttivät. Ei ajateltu, että kirkko olisi osa julkista valtaa, vaan enemmänkin siellä kolmannen sektorin puolella. Ekumenia ja uskontodialogin suhdetta ja päämäärää sivuttiin, ja siitä totean vain sen, että ekumenian tavoitteena on kristittyjen ykseys ja yhteisen uskon löytäminen, mutta uskontodialogilla tämmöistä tavoitetta ei tässä viitekehyksessä ole, vaan lähtökohtana on nimenomaan se toisin uskovan arvostaminen ja hänen kuuntelemisensa ja omasta kokemuksesta hyvin vahvasti jakaminen. Ja lähtökohta oletuksena, jos miettii tämmöisiä uskontoteologisia lähestymistapoja, oli ennen muuta tämmöinen inklusiivinen ote. Ajatus siitä, että tiedän, että Jumala puhuu minulle minun uskontoni kautta ja on ilmoittanut itsensä kristityn tapauksessa, Raamatussa ja kirkon historiassa, mutta ei lähdetty puhumaan siitä juurikaan, että entäs se toinen traditio. Otettiin se totena se toisen kokemus siitä, että hänen oma traditionsa on hänelle samanlainen tie. Varsinaisia pluralisteja äänessä ei juurikaan ollut, jotka etsi sitä yhtä aitoa uskontoa sieltä olemassa olevien takaa tai olisi varsinaisesti ottanut totuuskysymyksiin sillä tavalla kantaa. Odotin, että sellaisia ääniä olisi ollut enemmänkin kuin oli, mutta ei juurikaan ollut. Ja toisaalta myöskään sitten sitä joukkoa paikalla ei ollut, jotka olisivat ainakaan ääneen sanoneet, että vain meillä on tie totuuteen ja vain meillä on tie pelastukseen absoluuttisesti. Ja hyvin samantapainen suhtautuminen tai uskontoteologinen lähtökohta on kyllä löydettävissä myös meidän kirkon dokumenteista, esimerkiksi tuosta kohti pyhää oppaasta, joka on oikeastaan varsinaisesti ainoa jollain tapaa uskontoteologia virallisesti kantaa ottava meidän kirkkomme dokumentti. Vuoropuhelun lähtökohtana ei voi olla oletus neutraaliudesta. Ja tarkoitan sillä sitä, että ei voida ajatella, että kukaan meistä kykenisi asettumaan ohi oman minuutensa johonkin neutraaliin position suhteessa toisiin uskontoihin. Vaan me kaikki tullaan jostakin tietystä perinteestä. Me ollaan kasvettu johonkin uskontoon, johonkin uskonnolliseen traditioon tai sitten ei. Mutta sellaista neutraalia maaperää varsinaisesti ei voi olla. Ja siitä seuraa myös se positiivinen puoli, että omasta uskosta ja omasta uskonnollisesta identiteetistä tulee siinä vuoropuhelutilanteessa pitää tiukasti kiinni ja siitä saa pitää kiinni. Ja siitä seuraa sitten tämmöinen missiologinen haaste meille täällä Suomessa, jossa myös kirkon työntekijät hyvin luontevasti puhuu kirkosta kolmannessa persoonassa. Kirkko, joka on ja tekee jotakin tuolla jossain, mutta sen olen minä, joka menee ja tekee jotakin tuolla jossain. Ja tästä seuraa myös kasvatuksen haaste. Miten meidän kirkon jäsenet osaisivat semmoisen minuutin mittaisen hissipuheen, kun heiltä kysytään, että no kuka sinä olet ja mitäs uskontoa sinä edustat? Että he pystyisivät siinä minuutin hissikeskustelussa jotenkin kuvaamaan sen oman kuulumisensa johonkin tai sen oman vakaumuksensa lyhyesti ja sillä tavalla, että se kuulostaa aidolta. Ja silloin on itsestään selvää, että se minuutin hissipuhe on kaikilla hieman erilainen, jos se on aito. Se ei voi olla ulkoa liimattu myöskään. Mutta miten me ihmisiä rohkaistaan tämmöinen tarina itselleen rakentamaan, tai se sanottamaan ehkä paremminkin, tarina kyllä siellä on. No sitten vielä lyhyesti halusin
ottaa tähän. Tässä on Jussi Ikkala ja minä tässä kuvassa parlamentista. Siellä päivät oli pitkiä ja kaikilla oli nälkä, niin kuin isoissa tapahtumissa tahtoo olla. Ja näissä maailmanuskonnon parlamenteissa paikallinen sikhiyhteisö on ainakin tässä ja edellisessä järjestänyt sinne kokouspaikalle lounaan kaikille. Se on Langar nimeltään se sikhien lounas, ja heille sillä on nimenomaan hengellinen merkitys. Mutta se on ilmaista ruokaa siellä paikan päällä pitkän kokouspäivän keskellä. Ja kun sinne ruokailualueelle mennään, niin sekä naiset että miehet peittää päänsä, ottaa kengät pois jalasta ja pesee kädet. Ja sen jälkeen kaikki on tervetulleita syömään sitä ruokaa. Ja jos on tämmöinen tapahtuma, niin vähän aikaa miettimällä on itsestään selvää, minkälaista se ruoka siellä on. Eli sehän on vegaanista kasvisruokaa, kun se sopii kaikille. Riisiä, lenssikastiketta ja tuommoista pitaleivän tapaista leipää oli tarjolla ja vettä kaikille. Se on se, mitä kaikki voi syödä. Ja tämän kuvan ja esimerkin halusin jakaa sen takia, että kun aletaan puhua uskontodialogista tai vuoropuhelusta, niin on tärkeää huomioida se, että kaikissa perinteissä usko ei rakennu samaan kohtaan ihmisen olemusta kuin meillä tässä luterilaisessa kirkossa. Meillä usko on sanaan ja myös oppiin vahvasti sitoutunut pään asia. Mutta monessa muussa uskonnossa paljon keskeisempää on esimerkiksi elämäntapa. Mitä syön, kenen kanssa syön, ja se uskonnon harjoittaminen, säännöllinen rukous ja tapa, jolla ollaan toisten ihmisten kanssa. Ja tällöin täytyy huomata, että me lähdetään siihen tulemaan tietystä kulmasta, mutta joku toinen lähtee tulemaan tietystä näkökulmasta. Ja silloin pitää varautua vastaamaan myös niihin elämäntapakysymyksiin. Tai sanomaan, että no miksi te kristityt ette käy siellä kirkossa esimerkiksi. Tai miten se vaikuttaa meidän elämäntapavalintoihin, se kristillinen usko. Ja silloin voi joutua epämukavaan tilanteeseen. Meillä olisi kaikista helpointa puhua ehkä niistä oppikysymyksistä, ainakin meille teologeille. Paljon haastavampaa on joutua siihen asemaan, kun joutuu selvittämään omaa ajankäyttöä. Tämä oli aika hyvä tämä esimerkki siitä, että voinko laittaa puhelimen pois kokouksessa. Sekin kertoo elämäntapavalinnasta. Tuossa tapahtumassa, jos katsotte niitä videoita, huomaatte, että taide oli hyvin merkittävässä asemassa. Se liittyy juuri tähän kokemuksellisuuteen, josta puhuttiin. Siellä oli paljon musiikkia, paljon tanssia, myös kuvataidetta, myös paikan päällä syntynyttä taidetta, hyvin spontaanistikin syntynyttä taidetta. Ja siis oli merkityksellinen kokemuksen jakamisen väline ja yhtä tärkeässä osassa kuin puhe. No sitten hankalampi kysymys on tämä spiritualiteetin dialogi ja mitä yhdessä voidaan tehdä, mitä yhdessä voidaan jakaa. Ja tässä tapahtumassa siellä oli pitkälti, ne meni uskontokuntien mukaan, ne hartaushetket, oli siellä luterilainenkin aamujumalan palvelus. Mutta enemmän kotona niin olin siellä anglikaanisessa, jossa vähintään puolet oli luterilaisia. Mutta oli myös sellaisia, joita me sanottaisiin pluralistisiksi, mutta sellaiseen valitettavasti itse tällä kertaa päässyt. No aivan lopuksi haluaisin jättää tämmöisen väitelauseen mietittäväksi, kun että uskontodialogin tavoitteena on tulla parhaaksi mahdolliseksi oman uskontoni edustajaksi. Ja tuossa on vielä tuo nettiosoite, josta sitten lisää tietoa tästä tapahtumasta ja sen ajatuksista löytyy. Päätän nyt tähän. Kiitos teille.